Heipä hei vaan, tervetuloa päivän videon pariin. Tällä kertaa esittelen sykemittareita, mitä olen käyttänyt urani aikana. Tämmönen video tällä kertaa. Päivän aiheena siis sykemittarit. Tässä vaiheessa huomioon, että ei ole tarkoitus retostella mitenkään mittareiden määrällä, vaan sillä, että olen käyttänyt lähes koko uran aikana, juoksuuran aikana, niin erilaisia sykemittareita. Aloitin juoksemisen vuonna 1995. Jonkun aikaa siinä harjoittelin ja sitten tuli ajankohtaiseksi ostaa sykemittari. Muistan, ostin Parkanosta. En muista, että Polar Pro Trainerin ostin käytettynä jostakin. En nostanut sitä Intersportista Parkanosta, vaan sitten seuraavan, eli tämän Accurex Plus-mallin ostin Intersportista. Kärsineen näköinen. Tässä oli se muisti tosiaan. Eli että sai siirrettyä sinne Polarin Pro Trainer vai mikä se oli se palvelu nimeltään. Sinne tosiaan siirsin sellaisella telakalla. Telakka nyt ei tässä taida olla. Vai kun itse asiassa on joo. Tämmönen telakka. Tuohon laitettiin mittari kiinni. Treenit siirtyi sitten sinne palveluun. Siellä ne on se ei ollut nettipalvelu silloin, vaan käytännössä tietokoneelle. Ja on ne sitten myöhemmin tuonne kovalevylle tallentanut. Eli ne on tuhannet ja tuhannet Polarin treenit, niin on kyllä tallessa. Ja olisiko tässä vielä sykemittarikin? Joo, kyllä. Ainakin puolet siitä on tässä tallella. Alkuperäisestä Accurex Plus-mittarista. Eli tämä oli ensimmäinen, mikä on tällä hetkellä itsellä vielä täällä niin tallessa. Niin Accurex Plus, tähän kun saisi vähän ranneketta ja muuta, niin voi olla, että toimisi vielä. Seuraava, eli kolmas kello oli tämä Polarin RS800. Tässä oli jo se GPS-mahdollisuus. Se tuli tämmöisen ulkoisen mokkulan kautta. Mutta se matkan mittaamiseen oli myös mahdollista käyttää semmoista jalkapodia. Jalkapodikin mulla oli, mutta se jossain vaiheessa, mä muistan laajavuodessa se irtos. Irtos kengestä, siellä jalkapodi hukkuu, mutta sillä sai mitattua matkaa ja kyllähän tämä tyylikäs on edelleenkin. Maailman huiput käytti tätä. Treenit siirtyi tämmöisen tikun kautta silloin sinne nettipalveluun. Siis ei vieläkään nettipalveluun, vaan sinne Polarin treeniohjelman sivuille. Ja tästä on niin kuin aika hyvin tallella vielä muistikuvia ja tosiaan aika uusi rannekin taisin sen hommata. Virkolan Juho myytä mulle. Kalevan kisossa 2008 oli tainnut saada testikäyttöön Polarilta tämän kellon, mutta ostin häneltä ja tämä on edelleenkin ihan täydellisesti moitteettomassa kunnossa. 2010 ja vähän sen jälkeen sitten rupesi näitä satelliittipaikantimilla olevia kelloja tulla markkinoille. Garmini taisi olla ensimmäinen, tämä on Forerunner 610, ostin tämän. Tässä oli se satelliittipaikan ja sitten oli tosiaan toi kosketusnäyttö. Siirryin siitä vaiheesta niin Polarin käyttäjältä Garminin käyttäjäksi ja siitä alkaen on Garmin Connect-nettipalveluun niin siirtynyt kaikki treenit. Tää on edelleenkin, latasin sen, niin virtaa on ja taitaa toimia. Tänne tosiaan armuja on tullut siitä latauspiuhasta, että varmaan joillakin muillakin oli vähän sitä samaa, eli tänne taakse laitettiin tämä laturi ja sitten sitä kautta sai ladattua. Mutta tässä ei muistaakseni päivitysmahdollisuuksia ollut tässä mallissa. Eli tämä oli Forerunner 610. Uutta tuuttia, uutta kelloa, Polarin V800. Tämäkin oli siitä niin kuin vaan lankumouksena tai uusi. Polarilla ei ollut enää batteria, vaan oli akku, sitten tuo satelliitti. Paikan, niin se oli tässä RS800. Oli ihan huippumalli ja ilmeisesti jotkut saattaa vielä edelleenkin käyttää tätä. Sain Laurisen Petrin kautta, joka Polarille silloin teki töitä, niin minä Henri ja Niemisen Jaakko saatiin tämmöiset testikellot käyttöön. Tämä valitettavasti ei toimi enää, on sammunut. Tässä oli kosteusongelmia näissä testimalleissa. Myöhemmin se korjattiin. Tämä on sininen väriltä ja tässä tosiaan tämmöinen leuka edelleenkin toimi niin kuin latauspiuhana. Kokeilin tässä, niin tämä ei kyllä nyt ota virtaa vastaan. Siinä vaiheessa tosiaan niin siirryn hetkellisesti taas takaisin Polarin käyttäjäksi. Polar Flow-palveluun meni vuoden päivät
meni tätä treenit. Ja hyvä kello, hyvä satelliittipaikan, niin sykevyö, niitä ei tässä ole, mutta toimi hyvin. Mutta kun on vähän semmoinen hivistelijä ja tykkään aina uusista malleista, niin sitten siirryn takaisin taas Garminin käyttäjäksi. Tämä on toi 735XT-malli. Tämän hankin. Tässähän oli vaikka mitä, muun muassa tämä takamittava sykeantura, eli tämä optinen sykemittaus oli tässä mallissa uutta. Osittain sen takia siirryin ja sitten tätä palautumisen seurantaa jotakin taisi tässä olla. Millaisia nippeleitä ja näppeleitä, niin tämä oli kuitenkin vain hetken aikaa käytössä, että taas siirryin sitten uudempaan malliin. Tämäkin on ihan moitteettomassa kunnossa. Pidetään tallessa kyllä itselläni. Tekniikka kun meni eteenpäin siinä 2012, 13, 14 edelleenkin Phoenix-sarjassa, onko tämä 5-4S, niin tuli tämmöinen metallikuorinen. Ja olihan tämä hienon näköinen, niin Prismassa kun näin tämän, niin olihan tämä pakko ostaa. Tätä pidin melko pitkään. Tässä oli niitä vaihdettavia rannekkeita. Ostin joku punaisen ja vihreän. Tämä oli pieni kooltaan, mutta pikkasen painavahko, niin mietin vähän, että olisiko semmoinen kevyempi jossain vaiheessa sitten tarpeellista ostaa. Mutta tämä, onko tämä sitten 4S, niin tämä oli kyllä hyvä ja edelleenkin on monelle varmaan ihan niin kuin riittävän hyvä malli. Keskisen kellossa näin semmoisen hienon Garmin Instinct-kellon. Se oli hieno näköinen ja siinä oli vähän jotakin parempaa. Ostin sellaisen, annoin sen kaverille, kun se jäi sitten aika vähälle käytölle. Sinistä väriä vähän niin kuin tätä ennenkin, mutta sitten ostin tämän Garmin 945-malliin, niin ostin siinä aika pian sen jälkeen. Tämä on ehkä parhaita, mistä olen itse tykännyt. Kevyt, ja tässä on niitä musiikki, lähimaksu, kartta. Tämmöisiä ominaisuuksia, mitä oikeastaan hirveästi aikaisemmin ei ollut, niin tämän 945 ostin. Ja sitten aika pian, eli viime kesänä ostin tämän 955-mallin, joka oli sitten päivitetympi versio tosta. Tässä on sitten palautumista vähän paremmin analysoitavassa mahdollista, ja sitten tässä on tämä kosketusnäyttö, niin punainen, vihreä, mikä tämän tuo sininen vaihtui sitten valkoiseen, niin tämän ostin. Ja tää on myynnissä tää 945 malli, jos on kiinnostusta jollakin, niin myyn pois. Muita malleja en oikein mielelläni kaupittele, että aion ne pitää tallessa. Tässä tosiaan aika nopeasti käytynä elämäni sykemittarit esittely. Jos tykkäsit, haluat jotain kommentoida tuolla YouTube-kanavassa omista kellostasi, omista kokemuksista, niin voit laittaa sinne mielipidettä. Tässä nämä mun kellot on esiteltynä tälle kohtuu pintapuolisesti, mutta esitelty kuitenkin. Hyvät päivänjatkot, moro!